Susanna ja Pauliina valmistautuvat kilpasuoritukseen. Ensimmäinen lasku pururadan maailmanmestaruuskisoissa. Ja lähtölaskenta alkaa. 3, 2, 1. Ja sieltä he lähtevät kiihdyttämään. Hitaasti, mutta varmasti. On tarkka laji, vaatii keskittymistä. No niin, ja nyt alkaa jotain tapahtumaan. Kyllä. Kansa hurraa, he tulevat sieltä. No niin, ja vauhti on aivan hurja. Katsokaa nyt tuota menoa. Ja sinne he menivät. Kyllä, näin amatöörin mielestä aika loistosuoritus. Sieltä he tulivat. Kiisivät ilman halki ja päätyvät tuonne keskelle peltoa.